Moi, toit sä lisää ruokaa? Täällä ehkä loppuu just nämä mun tuomat eväät. Pikkusen apilaa lampaille, katsotaan tykkääkö. Varassa on sähköaita, että kyllistä. Wow. No niin, kaveri vetää kaikki kerralla. Tää Frantzilan museotorppa-alue on musta vaan siis niin mieletön. Näit sä ton tuulimyllyn? Ja nämä kaikki rakennukset on siis tuotu tänne muualta. Tämä milja on niinku rakennettu itse ja vanhimmat rakennukset on 1600-luvulta. Sitten kun lampaat on ruokittu, niin lähdetään metsään. Tänään etsitään pakuria ja puolukkaa. Kuulostaa ihanalta makuparilta. Se on niinku klassikko jo ennen kuin se on edes saatu lautaselle. Loistavaa. Ootko jo käynyt katsoa paikat valmiiksi? En mä kyllä ole, mutta puolukka on nyt vähän kaikkialla ja pakurin kanssa menee etsimiseksi. Mutta katsotaan, eiköhän me sekin löydetä. Mä en haluaisi jättää ne tänne. Ihana tuoksu. No mut nähdään myöhemmin. Tää nyt on tämmöstä havupuumetsää, kuusta ja mäntyä enimmäkseen. Ollaan etsimässä pakuria, eli meidän pitää löytää koivuja. Niissä ne kasvaa. Mieluummin vähän isompaa koivua. Okei. No vielä ei näe, mutta ehkä me löydetään. Tässä on koivu, mutta vähän pieni. Pitää etsiä isompi. Eikö toi olisi ehkä hyvä? Tässä. Siellä saattaa olla. Siinä on jo ihan niinku potentiaalisen kokoinen koivu. Aika nopeasti sen sitten näkee, että onko siinä vai ei. Ei siinä nyt ole. Ei oo pakuria. Mutta arvaan mitä, kun mä näin tän, niin mä muistin, että siellä rannassa, ihan siinä pihapiirin tuntumassa, oli aika samannäköisiä kyllä. Käydäänkö katsoa sieltä? Kattelo ihmeessä. Mä näin ne koivut siis tuolla takana. Ei tästäkään kyllä oo. No ei joo, hitsi. Mut tsiikaappa tonne. Tuollahan niitä vaikka kuinka paljon. No mutta miten me tonne päästään? Nämä on noin korkealla. Ajattelitko silpata vai otetaanko tikkaat? Jos haetaan tikkaat. Tulee silmille. Oi. Noniin. Onpa hieno. Yksi riittää meillä aivan hyvin. Okei, tuu varovasti. Tuliko se meistä nyt rikkaita? Eikö tää on niinku kultaa tyyliin? No ei toi nyt niin arvokasta. Tosta on joku 20 kiloa oikeasti noin, niin kuin, jos lähtee tämmöstä möhkälettä myymään. Okei. No mistä mä tiedän, että tää on pakuri? No, Tää näyttää lähinnä palaneelta köntyltä, jos katsoo se on tätä just puolta. se, että se on melkein tämmönen niinku nokisen, hiilisen palannut, tai palaneen näköinen tuosta kärjestä. Sisältä se on tommonen kirkkaan ruskea. Ja oikeastaan ainoa mihin se voi sekoittaa on pahkat koivujen kyljessä. Mutta niistä tehdään kuksia ja mukeja. No niin joo. Tekisikö se tosta mukia? No en mä, ehkä tähän murenee käsi tai ihan eri tuntusta. Niinpä. No mut se on niinku, tää pitää tietää. Pakuri on helppo tunnistaa. Okei.
puolukoita jälkkäriin. Yleensä ihmiset käyttää puolukoita oikeastaan puolukkasurvokseen, 5 €, mihin muuhun. Hilloa. Mut aina tavataan laittaa puolukalle sokeria. Hapokkaiden marjojen se hapokkuus niin kestää itse asiassa yllättävän paljon suolaa. Et voi niinku raakoja puolukoita voi esimerkiksi fermentoida tai ihan vaan siihen puolukkasurvokseen sokerin sijasta laittaakin suolaa. Et suolaisissa ruuissa mä oon käyttänyt puolukkaa viime aikoina huomattavasti enemmän. Ja tänään kun tehdään jälkkäriin puolukasta, niin se on itsellä vähän erikoisempaa. Mä oon ihan maailman suurin marjafani ja tykkään opiskella marjoihin liittyvää faktaa. Tiesitkö sä esimerkiksi, että puolukka on Suomen yksi satosimmista marjoista? Varmaan jopa satosin. Ja siinä, missä esimerkiksi karpalo, niin puolukka torjuu virtsatieinfektioita. Ja ruoansulatuksen kannalta puolukka on mainio, koska se tehostaa ruoansulatusta. Se on siis hyvä raaka-aine jälkiruokaa, jos on sattunut vaikka syömään itsensä liian täyteen, niin sitten puolukkaa päälle. Hyvä. Näissä lähes keskiaikaisissa puitteissa kokataan siis vegaaninen crème brûlée. Maustetaan se pakurilla. Vähän puolukkaa päälle parilla eri tavalla, kehäkukkia ja ketuleipää koristeeksi. Ihanan kuulosta. Ja itse mikä miljöö. Aloitetaan peruspakurin käsittelyllä. Okei. Pakurikoulu. Pakurikoulu. Tavallisesti pakurista ei tehdä mitään muuta kuin tinktuuraa, eli alkoholiuutosta ja sitten teetä. Joo. Peruskäsittely on se, että pilkotaan tää osiin ja kuivataan ja sen jälkeen jauhetaan jauheeksi. Tää on sen verran pehmeitä, että tähän tämmönen peruspuukko niin kyllä pystyy. Peruspuukko. Vähän saa antaa voimaa ja nitkuttaa, mutta ei ollenkaan niinku mahdoton. Tuommoista peukalonpään kokoista reimua. Joo, no nää nyt on tällaisia aika sopivia möhkäleitä. Joo. Jengihän vetää pakuria oikeastaan terveysvaikutusten takia, enemmän kuin sen maun takia. Katsotaan saadaanko me siitä oikeasti hyvän makustakin. Mut sitä uutetaan 2 tavalla. Joo. Joko keittämällä tai hauduttamalla niin kuin teeksi, tai sitten alkoholiin, eli tehdään niin sanotusti tinktuura. Joo. Mulla on tuossa olemassa jo. Tinktuura voidaan sitä maistella, eli alkoholia ja pakuria laitetaan purkkiin tai pulloon ja annetaan olla muutama kuukausi. Välillä voi heilutella. Voidaan maistaa sitä, että miltä se maistuu. Käytetään muutama sentti aamuisin, niin Johan pysyy terveenä. kyllä, elämä hymyilee. Siis tässäkin tuvassa on varmasti vedetty pakuria. Jos nyt ajatellaan, että kuinka vanhassa rakennuksessa me seistään. No siinä maistuu pakuri, mutta ei se nyt varsinaisesti kovin hyvää ole. Vähän se siinä maistuu, mutta ei nyt ihan hirveästi. Okei, mä uskon, että saat siitä parempaakin. Mutta kyllä se nyt snapsina voisi mennä. No joo. Mutta haluan nähdä pakurin jossain muualla. Sitten ruvetaan jauhamaan. Ota sieltä kuivurista kuivat pakurit. Noniin, mylly pyörimään. Kyllä. Pakurimylly. No niin, katsotaanko mikä täällä on lopputulos. Joo. Tässä on se hyvä puoli tässä pakuriteessä, että se ei mun mielestä voi olla kovin, oikeastaan mun mielestä se ei oikeastaan voi olla liian vahvaa, että se ei mene kitkeräksi. Normiteehen verrattuna tätä kantsii keittää huomattavasti pidempään, tyyliin puoli tuntia miedolla lämmöllä, niin siitä irtoaa enemmän sitten niitä Okei. hyviksi. No. Jep.
tästä saadaan maistaa tuota teetä ja myöskin tehdään siitä semmoinen siirappimainen setti. Joo, itse asiassa se näyttää jo vähän siirapilta, se on tosi tummaa ja ruskeat. Mä voin kuvitella. Aika Okei. tommonen. Eli sä viet sen liedelle nyt kiehumaan. Kyllä. Selvä pyy. Pakuri hautuu liedellä nyt hyvän tovin, Okei. mut nyt tehdään crème brûlée, todella Suomi-versio. Eli kaura välipalaa, Joo. 1 purkillinen per syöjä. Meitä on Jeva. 2, niin laitetaan 2. Okei. Noin. Eli 2 purkillista tätä. Puoli ruokalusikallista perunajauhoa per naama. Joo. Sitten koivusokeria. Sitä voi laittaa ruokalusikallinen per syöjä. Toi koivusokeri on jännä. Mä luin tässä, että siis tajusin tätä pussia lukiessani, että tämähän on niinku totta kai ksylitolia. Eli me makeutetaan tää ksylitolilla. Tää meidän kaurapohjainen crème brûlée, jossa on puolukkaa. Siis tää on niin Suomi-versio, että ei mitään järkeä. Ranskalaiset kauhistuu se kääntyy niissä haudoissa. Niinpä. Mä sekoitan tän nyt. Sitten mä lisään ton pakurijauheen ihan lopuksi. Tiedätkö, ja sinne vähän niinku klimpeiksi ja raidoiksi. Ja meillä on siis tänään purkkipakuria ton meidän itse kerätyn lisäksi, koska... No tossa vaan niinku ihan sairaan tiivistetty toi pakurin maku. Se on semmonen lakritsinen, todella tykkii kamaa. Tuoksuu tosi paljon lakritsilta itse asiassa. Eli jos ei pääse metsälle, niin voi ostaa kaupasta. Ok, paljonko tätä tulee? Sitä riittää ihan semmonen teelusikallinen, toi on todella riittosaa. Tähän on pistetty nyt 4 raaka-ainetta. Tuota kauravälipalaa, perunajauhoa sitomaan sitä, koivusokeria antamaan makeutta ja sitten maun vuoksi toi pakuri. Okei. Ja laitetaanko me ne nyt jo vuokiin? Kyllä. No onpa helppoa. Sitten vaan uuniin. Ne on 150 30 minsaa tässä vesihauteessa. Eli toisin sanoen tarkoittaa, että laitetaan alusta ja kaadetaan sinne vettä sen verran, että se on reilu puoleen väliin noi kulhot. Mitä tämä vesi hyödyttää tässä? No se kypsyy vaan niinku hienovaraisemmin, hellävaraisemmin. Näin. Noniin. No niin, samalta reissulta pakurit. Pakurihauduke messiin pistetään siivilöiden suorilta. Okei. Näyttää ihan kahvilta. Tämähän on sota-ajan kahvia. Silloinhan käytettiin pakuria kahvinkorvikkeena. Noin. Voinko laittaa vähän tuota kauramaitoa sit sekaan itselleni? Voi laittaa. Noin. Siis aivan kahvin näköistä nyt. Jep. Jep. Oi ku hyvää. Tosi pehmeä ja ihana. Siinä on vähän jotain semmoista sienimäistä, mutta myöskin lakritsimaista. Siis tää on parempaa kuin kahvi. Mä juon kahvia aika harvoin. Tää on tosi paljon parempaa. Mähän juon tätä koko talve. Toi loppuu vaan hienoksi ja siitähän tulee vaikka kuinka pitkää kaffet. Sitä voi myöskin hauduttaa useamman kerran, että se ei kerrasta mene kuiviin. Okei, no mutta takaisin maanpinnalle. Mites meidän crème brûlée jatkuu? No sitten tehdään tämmönen siirappimainen kastike tuosta samasta haudukkeesta. Okei. Sepäs on mustaa. Se on mustaa. Se on tarkoituksella keitetty stydiksi, että siinä on paljon makua. Okei. Elikkä sitä kattilaan se tuommoinen 1,5 desiä. Joo. Koivusokeria desin verran. No niin, mä kaadan tänne 1,5 desiä tätä. Oisko noin? Jep, sit Jep. sokeria. Kyllä, Eli ksylitolia. kyllä. Kiehautetaan se, otetaan pois liedeltä, lisätään reilusti puolukkaa ja annetaan olla niin, että puolukasta imeytyy maut siihen. Okei. Eli takas liedelle. Kyllä. Täältä makea soossi valmis. Oi kun nätti. Näyttää ihan kinuskilta. Puolukkakinuskilta. No. Sitten noihin jäähtyneisiin vanukkaisiin niin paahdetaan pinta ennen kuin päästään kasa-annos. Okei, eli meillä on kaikki niinku valmista. Joo, tää on näin simppeli tänään. Wow, yeah. Oi kun herkullisen näköiset nääkin. Annatko vielä sieltä mulle sitä pakurijauhetta? Sekoitetaan sitä pikkusen tuohon koivusokeriin ja sillä poltetaan se pinta. Eli tuolta noin ihan sitä hienointa. Mitä sieltä löytyy? Jännittävää. Alright, mä pikkusen sekoitan ja sitten. No. Hyvä. Oh yeah. Sitten vaan vaahtamaan.
Eikä, joo hyvä. Hui! Noin. Jes, kato, sinne tulee kova pinta, toimii. Ui! Ihan kuin siinä olisi lasilevy. Kyllä. Siis semmonen niinku, aivan. Kato, kyllä se toimii toi Oikee crème brûlée. Kyllä, toimii toi koivusokerikin. Mä pikkusen jännitin sitä, että kuinka se Ilman toimii. voita ja munia ja maitoa. Kelaa! Okei. Alright. Sitten. Tää kastike päälle, kuivurista kuivattua puolukkaa, vähän tuoretta puolukkaa, kehäkukalehtiä ja ketunleipää päälle. Selkeä. Jep. Tää tuplakeinotuoli on varmasti paras paikka syödä tätä vegaanista pakuri crème brûlétä. Tää suora leikkaus onkin meidän eläkepäiviin. Will it crack on kysymys. Noniin, kokeillaan. Kyllä. Tässä on sekä tosi toffeemainen että myös salmiakkinen meininki. Siis kyllä tämän crème brûléeksi tunnistaa, vaikka tässä on aivan niinku eri komponentit. Ihan niinku erilainen lähestymistapa. Mutta mielestäni niinku hauska esimerkki siitä, miten jotain tosi perinteistä voi tehdä täysin uudella tavalla ja silti kunnioittaa sitä originaalia. Jos miettii, että millaisesta tilaisuudesta tätä tarjoilisi, niin heti tulee mieleen, että jonkun vähän hienomman dinnerin päätteeksi. Mutta sitten toisaaltahan tämä oli tosi helppo tehdä. Vaan niinku 4 raaka-ainetta ja Voi tehdä edellisiltana valmiiksi jääkaappiin. Niin. Et sikäli onnistuisi ihan arkenakin ehkä kyhästä, mutta silti mä koen, että tää on sen verran jotenkin fiini, että tarjoilisin jonkun hienon ja harvinaislaatuisen tilaisuuden yhteydessä.